Me ollaan tosi yhteisöllisiä. Meidän viikko alkaa aina yhteisillä viikkopalavereilla ja jatkuu siitä sellaisella yhteisellä pienellä koulutussessiolla. Sitten me kyllä ollaan työkavereita sitten muutenkin jopa työajan ulkopuolella. Ja meillä on paljon tätä yhteistä tekemistä. Että meillä on teknisiä ekskursiomatkoja esimerkiksi, missä sitten haetaan sitten sitä yhteisöllisyyttä muunkin kuin pelkästään sen työn kautta. Meidän yksikkö tarjoaa meidän tärkeille asiakkaille kuntotutkimuksia ja korjausrakentamisen rakennesuunnittelupalveluita. Meillä on se 15 hengen tiimi, joka sitten jakaantuu sen projektipäällikkökohtaisiin pientiimeihin. Ja kyllä tämä tiimi sitten tekee yhdessä niitä asioita ja kohteessa ollaan aina pareittain. Ja meillä on sisäilma-asiantuntijoita ja siihen liittyviä tutkimusosaajia. Ja sen lisäksi löytyy rakenteellisten kuntotutkimusten tekijöitä. Tuollainen tutkijan työ koostuu puolet ajasta suurin piirtein ollaan kentällä ja toinen puoliska sitten tällä toimistolla, joko omalla työpisteellä, raportin kirjoituksessa tai sitten näytteiden analysoinnissa sitten tuolla laboratoriotilassa. Löytyy sitä nuorta energiaa ja sitten vähän kokeneempaa konsulttia, jotka sitten pystyy sitten tukemaan näitä nuorempia henkilöitä. Mun työssä on parasta se, että mun työ on tosi monipuolista ja se on riittävän haasteellista mulle. Työkaverit on tosi hyviä ja niiden kanssa tulee hyvin toimeen. Ja työkaverina arvostaisin, että se olisi semmoinen tosi mukava tyyppi ja sitten, että se olisi ahkera ja osaisi tehdä monipuolisesti eri töitä. Tämä on Rambollille tärkeä palanen, täydentää meidän kaikkia muita palveluita. Että työkavereita tosiaan 2000, vaikka siinä omassa tiimissä on vain se 15.